Kunnioitetut sotiemme veteraanit, hyvät naiset ja herrat. Kära veteraner från våra krig, mina damer och herrar. Tänään juhlimme itsenäistä Suomea. Osoitamme tänään korkeimman kunnian sotaveteraaneille ja lotille sekä kaikille veteraanisukupolven edustajille. Heille, jotka taistelivat Suomen vapauden ja itsenäisyyden puolesta. Muistamme samalla niitä sukupolvia, jotka kovalla työllä rakensivat kotimaamme rankkojen sotavuosien jälkeen. He tekivät arvokkaan työn. Suomi kulki pitkän ja haastavan tien demokratian, oikeusvaltion ja sivistysyhteiskunnan kärkimaaksi. Nyt voimme ylpeinä katsoa kotimaatamme, jossa siniristiliput liehuvat vapauden merkkinä. 85 vuotta sitten Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen. Yhtymäkohtia on valitettavan helppo löytää Venäjän oikeudettomaan hyökkäyssotaan Ukrainassa. Venäjä osoittaa taas kerran imperialismia, aggressiota ja väkivaltaa rauhallista pienempää naapurikansaa kohtaan. Ukrainalaisten on pakko puolustautua ja tavoitella vapautta. Ukrainan kansalle kyseessä on itsenäisyys, vapaus ja olemassaolo. Kaikkien vapautta ja demokratiaa arvostavien valtioiden pitää tukea Ukrainaa. Sotaväsymykselle ei saa antaa tilaa. Me suomalaiset muistamme omasta historiastamme, millaista on olla lähes ylivoimaisen ja musertavan paineen alla. Vakavampien asioiden edessä suomalaiset olivat valmiita asettamaan maan ja kansan itsensä edelle. Tämä sama yhtenäisyys ja päättäväisyys on yhä tallella. Maanpuolustustahto on edelleen korkealla Suomessa. Suomi ja suomalaiset ovat pitäneet huolta turvallisuudestaan. Turvallisuutemme konkreettinen perusta on oma kansallinen puolustuksemme. Suomi viettää nyt toista itsenäisyyspäivää Naton jäsenenä. Suomi ylläpitää ja kehittää asevelvollisuuteen perustuvaa vahvaa kansallista puolustuskykyä osana liittokunnan puolustusta ja pelotetta. Suomen turvallisuusasema on koko historiamme vahvin. Voimme olla rauhallisin mielin. Tukenamme on maailman vahvin puolustusliitto. Emme ole enää yksin. Pidämme Suomen turvassa ja haluamme jättää maan entistäkin paremmassa kunnossa tuleville sukupolville. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Jag önskar er alla en fin självständighetsdag.